Ja tota, jos se kala hyppii, niin se vapa myötäilee siinä. Mä esittelen teille nyt Eumer Finn vapasarjan. Eumer Finn vapasarja on ajatuksena on helppoheittoinen vapa, mutta myös toimiva, mikä sopii kaikkiin kukkaroihin. Jokaisella on varaa aloittaa perhokalastaminen. Mä esittelen teille nyt tämän yleisimmän kokoluokan ysijalkainen kutonen, mikä soveltuu kirjolohen ja taimenen kalastukseen niin täällä etelän vesillä kuin pohjoisten puroilla ja joella. Ysijalkainen kutonen on yleisluokka, mitä heitetään merikarvioilla esim. Meritaimenta, kirjolohta. Sillä pystytään heittämään hyvin kuulapää liitsiä pienen painon kanssa, pystytään heittämään pieniä putkiperhoja tai pinturiin. Eli jos joku aloittaa perhokalastuksen, niin kyllä tämä ysijalkainen kutonen on se yleisin luokka, millä kannattaa aloittaa. Eumerin kelat tuntee tästä E-kirjaimesta. 4/6-luokka, eli soveltuu 4-5 ja 6-luokan vapoihin. Eumer Scandi-perhokela on tehty koneistetusta alumiinista. Täällä on helppo kääntää kätisyys. Ruuvataan ruuvi auki, nostetaan puola. Täällä on sokka, minkä alla on kaksisuunta laakeri. Tämä sokka pois, laakeri toisipäin, siima käännetään puolalle toisipäin, niin kätisyys on vaihdettu. Eli ei ole mitään tähtitiedettä. Löytyy hyvä jarru. Sieltä lyödään kela kiinni. Sitten aletaan katsoa, miten tämmönen Finvapa ja Scandikela toimii heitettäessä. Eli tähän settiin me on laitettu nyt Eumerin yleisin siima, mitä me suositetaan niin aloittelijalle kuin ammattilaiselle, Scandi 85. No mitä ero on Scandi 85 moneen, niin tässä Scandi 85 heittosiimassa tämä massan osuus on 8,5 metriä. Nyt me ollaan Merikarvian joella. Tässä on tämä joen keskileveys on vähän reilu 10 metriä, missä tämmöinen siima on just omiaan. Meillä on tässä nyt vähän aukeampi kohta, mutta jos me katsotaan joen virta alaspäin, niin meillä on aika puskaset joenrannat. Eli meillä ei ole täällä joella varaa heittää takaheittoa. Ja silloin meillä tämmöinen lyhkäisellä siimalla, missä lyhyt etukärki heittää, me pystytään heittämään alaheittoa ja neppasemaan tonne vastarannalle. Katsotaan sitten vähän, miten se heitto lähtee kulkemaan. Eli nyt mä laitan tänne päähän Eumerin kuulapääliitsin, mikä on yleinen perho tällä alkukaudesta. Ja sitten on pistetty vähän, saadaan sitä tonne pohjaan, niin pieni lyijykuula tonne painoksi. Ja nyt vaikka mulla on tässä kutosen setti, mulla on täällä vähän isompi perho, siellä on kuulapää ja lyijykuula, koitetaan silti vähän, että miten se lentää. Eli heitetään perho veteen, otetaan löysää siimaa. Ja siima veteen ja sinne eka heitto. Nyt me lähdetään kalastamaan uittamaan, niin heitetään se perho, siellä on se paino, annetaan se paino laskea sitä perhoa. Ja siima lähtee viistaa tuota virtaa ja saadaan se kala houkuttelemaan siihen. Nyt kun meillä alkaa siima tulee tähän rantaveteen, niin me voidaan alkaa sitä vähän nyppimään täältä sisäpäin. Eli kun aloitetaan se kalastaminen, ei heitetä ihan ensimmäiseksi tuonne vastarannalle, vaan aloitetaan vähän lyhkäisemmällä siimalla tästä kalastamaan tämä oma ranta. Ja otetaan tuossa lyhyttä. Annetaan vähän aikaa tuolla vajota sen perhon. Sen jälkeen se on vähän uponnut. Annetaan virra uittaa ja nyt kun virta on vähän lievää, niin mä vähän nopeutan sitä uittoa trippaamalla. Otetaan heittoa taas. Lähdetään haravoimaan niin kuin tätä vesialuetta tästä. No silloin kun me aletaan pidemmälle heittää, niin tää siiman väri muuttuu. Nyt niin kuin erotatte sieltä, eli nyt alkaa tulee oranssiin väriin. Ja nyt kun me aletaan pidemmälle heittää perhoa, niin katsotaan, että aina tuo vihreä osuus jää vavan kärkeen. Sitten me voidaan tätä oranssia ottaa tähän löysään. Otetaan tuo perho tuolta vedestä. Tuodaan se heitto tähän sivulle. Ja sit vaan nepataan, niin täältä lähtee tää oranssi siima menemään. Eli me ei lisätä siihen heittoon sen enempää voimaa, vaan me annetaan sen vavan tehdä työn ja viedä se siima. Nyt kun meillä on perhoa heitetty tonne, samalla lailla annetaan virra uittaa ja vähän lisätään sitä virra uintia ja sitten strippaamalla saadaan se perho uimaan vähän nopeammin. Tällä vavalla voidaan myös pintaperhokalastaa, larvastaa. Eli jos pitää yksi perusvapa valita aloittamiseen,
niin se on tää 9-jalkainen kutonen. Sillä voit tehdä vähän kaikkea. Sit kun sulla homma kehittyy perhokalastaessa, sit sä alat enemmän hakea omaa vapaa pintaperhokalastukseen, omaa larvastukseen ja sun muuta. Mut helppo, hyvä, heittonen, aloittelijan vapa, kuin sopii myös ammattilaiselle. Elikkä tästä vielä siima vaan viereen, neppasu, siitä näkee miten siima lentää. Ei se vaadi tähtitiedettä. Heitossa tärkein ominaisuus on kuitenkin siima. Elikkä muistakaa, kun aloitte perhokalastamaan, että se siima on kaikista A ja O. Et tässäkin niin kun nähdään, että tässä on perusvapa, mutta kun siima on oikeanlainen, toimii, niin heitto lähtee. Perhokalastaja lähtee koskelle, niin se tarvii yleensä aika paljon tavaraa siihen mukaan. No käydään vähän läpi semmoisia yleisiä välttämättömiksi, mitä aloittajien kannattaa investoida siihen, kun aloittaa sitä perhokalastusta, mikä helpottaa se arkea aika paljon siellä koskella. No ensimmäiseksi mulla on tässä roikkuu jojo, missä mulla on siimaleikkuri ja viila. Nää siimaleikkuri on hyvä, ei tarvi hampaalla pureskella siimaa poikki, hampaat säilyy ja aina ne koukut välillä osuu tonne kiviin, niin on hyvä pitää, että ne on terävänä. Sitten meiltä löytyy suonipihdit. Suonipihdeillä on kalalla on aika pieni suu harjuksella näillä, niin pystytään ottaa helposti ja varovasti se perho pois sieltä kalan suusta. Näissä suonipihteissä on myös saksenterä tässä, mikä toimii myös siimaleikkurina. No, jos me ollaan koskella, niin se mikä siellä se tärkeä juttu on perho. Minkälaisia perhoja meidän kannattaa yleensä käyttää? Eli tässä mulla on perhoja, niin kuin streamer-tyyppisiä perhoja. Mitä käytetään paljon, kun vettä on enemmän joella, tarvitaan isompaa hahmoa tai jäljitelevän pikkukalaa. Löytyy kuulapääliitsejä. Oranssi kuulapääliitsi, musta kuulapääliitsi. Ne on yleensä semmoiset varmat ottipelit kirjolohelle. Kylmällä vedellä käytetään enemmän oranssia, vesikö lämpeä, niin käytetään musta särttiä. Sitten kun se alkaa pikkukala enemmän liikkumaan, käytetään mutlerpäisiä perhoja. Nää vatkii paljon simppuja ja salakoita. Löytyy iso hahmo. Käytetään yleensä alkukaudesta, loppukaudesta. Myös kesällä pintakalvon läheisyydessä kelluvalla siimalla niin on taimenelle todella ottipeli, koska se taimen jahtaa siinä kosken niskalla noita luonnonkaloja. Sitten myös vesien lämmittäessä kala alkaa enemmän ruokailemaan pohjasta. Käytetään nymfiä. Tai sitten Suomen yksi tunnetumpia perhoja on Black Sulu tai Rettäkki, mitkä toimii niin harjukselle, kirjolohelle kuin taimenelle. Ne on periaatteessa semmoisia perusvarmoja perhoja, mitä kannattaa olla mukana. Elikkä siinä on aika hyvä kattaus semmoiseen niin kuin alkukauden ja loppukauden kalastukseen sekä kesällä silloin illalla iltahämärässä, kun se iso kala alkaa ruokailee, niin kannattaa koittaa isompia perhoja. Vedet lämpenee, kala alkaa enemmän syömään pohjasta. Aletaan kalastella enemmän pohjasta pienemmillä perhoilla. Tullaan käyttää larvoja ja nymfejä. Elikkä tässä meillä on pieniä kuulapäänymfejä ja kuulapäälarvoja. Näin. Elikkä nämä on litkana. Tekee yhden tai kahden perhon litkan. Heittää, pistää vähän painoa. Heitetään lyhyellä siimalla. Ronkitaan kivenkoloja montun pohjia, missä se kala lämpimällä vielä makkaa. Tai sitten tuolla kosken kuohussa on toimiva peli. Eli pienennetään sitä perhoa, kun se kala alkaa olemaan vesilämpeä ja kala alkaa enemmän olemaan pohjassa ja tarkempi tuosta ruokavaliosta. Eli alkukaudessa vaatii tätä ärsykettä ja isompaa hahmoa, kesällä pienempää perhoa. No, kesävedet lämpee, niin perhomiehellä tietysti pitää olla pintaperhoja. Eli yleensä pintaperhot alkaa eniten toimimaan kesäkuun lopulla, heinäkuun, elokuun, kun vesi on lämmintä. Tuolta pohjasta alkaa nämä pienemmät perhot, nymfit, larvat, eli vesiperhosen eri toukkamuodot alkaa kuoriutumaan ja nousee pintaan, niin silloin alkaa olla se pintaperho kalastaa juhla-aikaa. Tässä on yleisempiä pintaperhoja, on rettäkki, kodarkättistä, nallepuhin jäljitelmää, linkhammeri. Eli se yleispintaperhoja, mitä voi käyttää. Tässä on esim. Toimii niin järvikalastuksessa pintaperhona kuin tämmöisessä jokikalastuksessa. Ja joskus se kala vaatii tämmöisen isomman hahmon siihen pintaperhoksi, kun välillä se kala ottaa paremmin, kun otetaan täältä tämmöinen pieni musta linkhammeri. Eli tääkin jäljittelee vähän tuommoista kalvoroikkuja perhoa. Eli siinä joku
joku vesiperhosen eri toukkamuoto roikkuu tuossa pintakalvolla. On toimiva peli, on niin harjukselle, kirjolohelle kuin taimenelle. No mitä kun me aletaan pintaperholla kalastaa, niin se kalamies tarvii myös täältä liivin taskusta kellunta-ainetta. Eli tämä on kelluntakeeliä. No mä voin yhden mallin näyttää, että miten tätä laitetaan. Eli me otetaan tää pintaperho, pistetään tätä keeliä, puserretaan vähän tuohon päälle ja hierotaan tätä sormilla. Ja sormissa tämä keeli vähän niin kuin sulaa ja imeytyy tonne perhon sisään. Sen jälkeen kun se on vähän niin kuin sulanut ja tonne, hierottu perhoon, annetaan se jonkin aikaa vähän niin kuin jähmettyä takaisin. Niin nyt siitä tulee vettä hylkivä ja se ei niin helposti uppoa. Sitten kun annetaan se vähän aikaa, niin kuivuu, niin sitten voidaan alkaa sillä kalastaa. Eli jos alat pintaperho kalastaa, niin ota aina mukaan kellunta-ainetta. Kellunta keeliä, niin se on kaikista parasta. Muuta se perhokalastaja tarvii siellä koskella, kun se kalastaa? Pitää olla kartioperukkeita eri kokoisia täällä taskussa. Kannattaa olla aina varulla. Niitä kuluu, katkee. No sit se perhoperuke, kun sä heität, sä kalastat, siitä aina sä perhoon vaihdut, se kuluu. Niin mulla on perukesiimoja, löytyy eri paksuuksia täältä. Eli nyt kun se perho kuluu, niin mä vedän täältä uutta siimaa, 1,5 metrin pätkä ja solmu. Ja nää on käteviä nää Airfoil-rullat, koska me saadaan nää laitettua tällä putkeen kaikki eri koot. Ja saan tästä vedettyä, nää rullat ei ole sekaisin tuolla taskun pohjalla. Eikä sä voit ostaa näitä eri koot ja sit aina kun loppuu, niin täydennät sen koon tohon väliin. Tämä on kätevä. Ja tää kannattaa joka kalamiehellä olla tuolla taskussa. Perhoa voidaan upottaa 3 eri systeemillä. Mä kerron ne 3 eri systeemiä. Tässä on yksi malli, millä me saadaan tää perho uppoa enemmän. Tässä on pistetty kuulapää tähän perhoon. Eli perho painotetaan jo valmiiksi. Toinen vaihtoehto, millä me voidaan lisätä tähän perhoon painoa, on otetaan, mulla on tässä Mikadon lyijyhaulirasia. Otetaan tosta nyt vaikka 0,40-grammanen lyijyhauli. Suonipihdit. Ja pistetään tää perho eteen noin 30-40 senttiä. Nyt tää virtaus on tossa joella vähän pienempi, niin me ei tarvita siinä niin isoa painoa. Mut jos toki jos virtaus on isompi, eli laitetaan tähän perukesiimaa lyijyhauli, me saadaan tää perho menemään niinku tonne syvempään. Sit kolmas systeemi. Voidaan upottua perhoa painotetulla poluliidereillä. Painotettuja poluliidereitä löytyy kelluvasta interistä eri fast-sinkkeistä, extra fast-sinkkiä, eli 7 eri uppousnopeudella. Eli silloin me ei tarvita tuota lyijykuulaa tänne väliin, jos me laitetaan se painotettu peruke. Painotetun perukkeen heittäminen on vähän haasteellista, mutta sitten se poluliideri, kun käytetään painotettua poluliideriä, niin se heitto on helpompaa. Ja silloin varsinkin, jos me isompia perhoja käytetään alkukaudesta näitä liitsejä ja streamereitä, niin silloin mä suosittelen sen poluliiderin käyttöä, millä me saadaan tää yksi perho uimaan. Jos me kalastetaan litkalla, että me pistetään useampi perho, niin silloin tää lyijykuula on parempi sinne painotukseksi. Mitä muuta perhokalastaja vielä tarvii siellä retkellä? No, yleensä yksi kätevä on tää perholiivi, missä saa kaiken tän tavaran kannat. Eli täällä on paljon taskuja. Täällä yhdessä taskussa mulla on nämä perukkeet ja painot. Vedetään se kiinni. Sitten tässä on tämmöiset etutaskut. Täällä mulla on vähän pintureita valmiina. Löytyy kättiksiä ja nallepuhia ja linkhammeria. Kelluntaine on siellä pohjalla. Nyt kun mä koskessa seison tai tuolla noin, niin mun on helppo. Mut sitten myös jos mä kotona haluan järjestellä näitä perhoja, niin mä saan täältä tämän koko lövyn pois. Mä voin järjestellä ja ne taas laittaa tänne liiviin. Liivin pohjalle. Eli molemmilta puolilta löytyy tämmöiset taskut. Eli toisella puolella mulla on stinseleitä, streamereitä ja näitä. Ja toisella puolella on pintureita. Täällä on sama homma. Sitten toisella puolella mulla oli täällä taskussa oli perukkeet ja mulla oli nämä perhorasiat täällä. Eli nämä taskut on tehty sillä lailla, että kun sinne menee tavaraa enemmän, niin ne tulee tällä niin kuin haitarin mallina ylöspäin. Sitten täällä löytyy paljon just kiinnikkeitä, että tänne saadaan, näihin saadaan siimaleikkureita, jojoja. Mä oon tähän laittanut tän jojo ja siimaleikkuri erikseen. Tohon mä laittan suonipihdit.
Sitten täällä on sisätaskuja. Nyt mulla on tämmönen isompi pinturiboksi mukana. Niin se on mulla täällä sisätaskussa. Sitten täällä on paljon löytyviä erilaisia taskuja. Tonne saadaan jotain. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy aurinkolasia. Sitten energiaa. Kalamies tarvii aina jäppiäkin välillä. No sit näissä liiveissä on vielä tämmönen omaisuus, että kun on lämmin keli, mä voin pitää sitä tälläin, vaan tällä pikalukolla tässä kiinni. Tai sit mä voin pitää sitä vetoketjulla tässä kiinni. Ja kun kuitenkin niitä taskuja vielä tarvitaan lisää, tässä edessä on vielä tämmöiset taskut, mihin me saadaan vielä tänne vähän lisää tavaraa. Ja nehän löytyy vielä molemmin puolin. Että tänne voi laittaa vaikka vähän kalastuslupia ja tämmösiä. Ja ainahan se kalamies vielä tarvii vähän lisää taskuja. Katsotaan mitä täältä takaa löytyy. Ehkä napataan tää liivi pois. No se yksi tärkein, mitä se kalamies tarvii siellä koskella, on tää haavi. Elikkä tässä on Mikadon kumihavas haavi. Pussi on tehty tällä, että se on niinku tasainen, eli kun sä otat sen kalan siihen, sä tuolla koskessa, niin sulla, jos sulla on liian syvä pussi, niin sulla on hankala ottaa sitä perhoa siellä koskessa, koska sun pitää kädet työntää tonne noin. Elikkä saadaan se kala vähän niinku tohon tasaseen. No sit meillä on täällä magneettinen haavin vapauti. Elikkä idea on siinä, elikkä nyt tää haavi on täällä niskassa kiinni, kun me ollaan siellä koskessa. Ja kun kala nappaa, mä nyppään haavi alareunassa täältä. Se tällä magneettisella haavin vapauttimella irtoo. Niin silloin tää haavi ei lähde meillä tuolla virran mukana. Se roikkuu tuossa vedessä, me pystytään haavita kala. Ja sitten taas se voidaan lyödä tonne noin, niin se tulee siellä selässä. Elikkä tässä on myös reppu takana. Elikkä tänne reppuun voidaan lähteä, jos me lähdetään päivänvaellukselle esiin tuonne kalaan tai ottaa päivän tuolla koskilla. Meillä vahtuu tänne vaikka vähän evästä, juomista, vähän lisävaatetta. Täällä on myös taskua. Tänne laukkuun voit myös laittaa juomasäiliön. Ja täältä saadaan se letkuu pitkin tulemaan tänne, mistä voit hörppiä välillä juomista tällä repusta. Ilman mitään pulloja avaamatta. Tai sitten täällä voi olla vähän evästä siellä kalareissun tiimellyksessä. Tämä on monipuolinen tavarankuljetusliivi. Eli silloin kun sä lähet sinne kalaan, sä tiedät, että sä oot laittanut, sulla on perhorasiat, sulla on työkalut, sulla on perukkeet, kaikki. Se on helppo, kun sä heität tän niskaan, sulla on aina kaikki ne tavarat mukana. Silloin kun sä oot siellä koskella, sä löydät ne kaikki, sulla on helppo käsitellä, vaikka sä oot kahlannut keskelle jokea niitä tuotteita. Ja kun tuut kotio, niin sit se helppous alkaa, laitat liivit naulakkoon, kaikki ja siihen. Ei oo tavarat huja hajaa, vaimokin on tyytyväinen kotona, ei sen tarvi siivoilla sun jälkiä. Tosi easy ja kirjolohi päässä. Nyt kun kala on päässä, niin vapa pystyy. Täällä on jarru sen verran, että jos se kala haluaa mennä, niin se menee. Ja jos se kala hyppii, niin se vapa myötäilee siinä mukana, että se on se etu. Ja nyt kun kala ui kohti, sit vaan kelaillaan siimaa lähemmäksi. Mutta tää on veri kiertää, tuntuu hyvälle ja kesä on parhaimmillaan. Ja nyt vaan nypätään haavi pois ja nautitaan. Mä saan sen tästä. Joku miettii aina, että miksi ton perukkeen on hyvä olla noin vavan mittainen. No se tulee tässä haavitsemisvaiheessa mieleen. Elikkä otetaan sinne. Siinä meillä on kirjolohi haavissa oloon ihan Amerikkaa. Tuntuu hyvälle. Nyt mä otan tässä vaiheessa suonipihde kiinni. Mä napsautan ne tänne perhon koukkuun. Ja napsautan perho irti. Tosi helppoa. Ja sen jälkeen mä teen justiinsa päätöksen,
että tota, mä en halua tätä kirjolohta syödä. Mä päästän sen tästä suoraan tota kotiin. Ja jos haluu kuva ottaa, niin sen voi pikaseen tehdä näin. Ja sen jälkeen niin sanoo kiitokset hyvästä rallista ja päästään sinne tota menemään. Perhokalastus on ihan äärettömän mukavaa. Joskus se pitkäkin työ palkitaan. Helpottunut olo, hiki valuu. Tästä on hyvä jatkaa. Kireitä siimoja kaikille teille. Meni mäkäläinen kurkku.